Voisitteko te... Hei, muuten tuli minä... Voi ei, minä tipun. Voi himeko! Oletko kunnossa? Ei kai sinun sattunut. Anteeksi, minä... Kiitos, kun olit minut kiinni. Olen todella kiitollinen. Sinun laukkusi on. Olen todella pahoillani. Ei se mitään. On kiva, kun sain sinut kiinni. No, nähdään. Kuka tuo tyttö mahtanee olla? Mikäli hän on upea. Kuka se outo tyttö oli? Tajuatko? Tai siis oikeesti, miten hän halusi sinua? Lopeta nyt, hän väinätti minut kiinni kun tipahdin. Ei sinulla ole mitään erityistä. Miten niin ei ole erityistä? Kuule, sinulla ihan vain tiedoksi. Hän on rikkaan paikan tyttö. Hän on oikeesti todella kuuluisa. Hän on niin upea, hän on voimakas, todella nätti ja kaikki. Miksei mukaan olisi täydellinen? Hän soittaa jopa pianoa. Hän on upea, hän ratsastaa. Hän on kaikkea, mitä hirveämmältä voisi toivoa. Hän on upeus. Hän on täydellisyys. Kaikki haluaisi olla samanlainen. Hänen hiuksensa, hänen elämänsä, hänen vaatteensa. Kaikki ovat todella täydellisiä. Joten siis sehän piti olla tapahtunut jotain. Miten hän sinua halasi? Olen todella kateellinen. Hei, lopeta! No niin, kuitenkin. Sinun täytyy tutustua siihen tyttöön.